Kukkulainen on jäänyt pois, mutta tällä porukalla mennään, että tarvitaan 5, Antriana Kalmier-Lais aloittaa varsin voimakkaasti ja hyvällä vetävällä akselilla. Tämä asiaa mennään. Kalmier-Lais on ottanut pyöräilyä, jossa tyttöjä kiinni. Hän ottaa tässä vaiheessa selkeästikin, kun ollaan vähän ollut kuolematta pois. Kalmier-Lais edelleen kalmeissa tuolla taakaa siellä kurvissa kumpullaan tähän etusuoralle ja kaadutaan siellä. Ai! Markkittomasti